Mustapukuinen mies, mustapukuinen mies. Mustapukuinen mies ei puhu, mutta hän puhuttelee. Mustapukuinen mies, mustapukuinen mies. Mustapukuinen mies ei puhu, vaan hän puhuttelee. Jos et osaa lukea, sä osaat katsoa outoja kummia kuvia, jotka tuottaa huvia. Mustapukuinen mies nappaa kuun taivaalta. Hän taikamaailmaan vie, muuttaa todellisuuttaan. Mustapukuinen mies, mustapukuinen mies. Mustapukuinen mies ei puhu, mutta hän puhuttelee. Mustapukuinen mies, mustapukuinen mies. Mustapukuinen mies ei puhu, vaan hän puhuttelee. Hän on kemiläinen, tiesitkö sen? Persona itsenäinen, sukua bohemien. Kun eläytyy miehen maailmaan, näkee uudella tavalla. Kun johtolankat tuotetaan kahdella kuvalla. Mustapukuinen mies ei puhu, mutta hän puhuttelee. Mustapukuinen mies, mustapukuinen mies. Mustapukuinen mies ei puhu, vaan hän puhuttelee. Ei mustapukuinen mies astu valkokankaalle. On mustavalkoinen, värit haisee rahalle. Mut sankari hän on, kun sitä tarkkaan katsotaan. Hän pärjää ilman aseita, mustapuku vaateenaan. Mustapukuinen mies, mustapukuinen mies. Mustapukuinen mies ei puhu, hän puhuttelee. Mustapukuinen mies, mustapukuinen mies. Mustapukuinen mies ei puhu, hän puhuttelee. Mustapukuinen mies, mustapukuinen mies. Mustapukuinen mies ei puhu, mutta hän puhuttelee. Mustapukuinen mies, mustapukuinen mies. Mustapukuinen mies ei puhu, vaan hän puhuttelee. Jos et osaa lukea, sä osaat katsoa outoja kummia kuvia, jotka tuottaa huvia. Mustapukuinen mies nappaa kuun taivaalta. Hän taikamaailmaan vie, muuttaa todellisuuttaan. Mustapukuinen mies, mustapukuinen mies. Mustapukuinen mies ei puhu, mutta hän puhuttelee. Mustapukuinen mies, mustapukuinen mies. Mustapukuinen mies ei puhu, vaan hän puhuttelee. Hän on kemiläinen, tiesitkö sen? Persona itsenäinen, sukua bohemien. Kun eläytyy miehen maailmaan, näkee uudella tavalla. Kun johtolankat tuotetaan kahdella kuvalla.
Mustapukuinen mies ei puhu, mutta hän puhuttelee. Mustapukuinen mies, mustapukuinen mies. Mustapukuinen mies ei puhu, vaan hän puhuttelee. Ei mustapukuinen mies astu valkokankaalle. On mustavalkoinen, värit haisee rahalle. Mut sankari hän on, kun sitä tarkkaan katsotaan. Hän pärjää ilman aseita, musta puku vaatteenaan. Mustapukuinen mies, mustapukuinen mies. Mustapukuinen mies ei puhu, hän puhuttelee. Mustapukuinen mies, mustapukuinen mies. Mustapukuinen mies ei puhu, hän puhuttelee.